tyypillisesti myös Onlinen lisäksi laneilla pärjänneet aika kovasti, ei ole enää pelkästään onliner-joukkue entinen G-Play, paitsi että Aleksi tulee täältä ja Aleksi raidaa B-saitin ihan yksinään, pudottaa kaksi siitä, enää pelkästään Victor, Spidey, Slider ja Shemeta jäljelle, Aleksi auttaa täällä nyt ihan tosissaan näitä prägejä, siinä on 4 kappaletta jo, Shemeta enää jäljelle ja saadaanko Aleksille aceit, lähtee varmasti hakemaan, ja siitä, 5 päätä! Mitä hittoa täällä on tapahtunut? Kuka oikein pelaa Aleksin koneella tällä hetkellä?